Suomen Yleisradio TV-ohjelma 1, jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailut Praha. Hyvää lauantai-iltapäivää ja tervetuloa suoraan lähetykseen jännitysotteluun. Suomi-Ruotsi. Ensimmäistä erää on pelattu jo runsaat 2,5 minuuttia. Numerot teidän onneksenne edelleen 0-0. Mutta totuuden nimessä on sanottava, että Ruotsi on tämän erän ensimmäisiä minuutteja ehkä hienokseltaan hallinnut. Kumpikin joukkue on pelannut erittäin tarkkaa ja varovaista peliä. Tämän ottelun tuomitsee Subert ja hänellä linjamiehinään Brusov ja Kluge. Ja sitten Suomella hyökkäys kahdella yhtä vastaan. Ruuttu jättää taakse ja Timo Blomqvist. Mutta Ruotsin maalissa Peter Lindmark torjuu. Tämä oli oikeastaan ensimmäinen kerta, kun Lindmark joutui työhön. Ruotsin puolustus siinä melko kovaotteisesti kaataa ruutun, mutta Subert ei rangaistuksia tuosta näin aiheelliseksi antaa. Tämähän on tämän päivän ensimmäinen ottelu täällä ja Suomella on aikaisemmista kahdesta pelistä häviöt Neuvostoliitolle ja Tsekkoslovakialle. Ruotsilla on yksi voitto, mutta sitten yllätystappio, jos sitä nyt sitten yllätykseksi voidaan sanoa, USA:ta vastaan. Hyvä syöttö ja siellä on Suomen johtomaali, viimeistelijänä Pekka Järvelä. Mainio syöttö vapauttaa hänet läpimenoon ja Pekka Järvelä käyttää tilanteen hyväkseen. 3.45 pelattu. Suomi siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Ja tässä te näette tuon tilanteen uudelleen. Mainio syöttö sinne siniviivalle ja Järvelä vetää navakan laukauksen. Näin Suomi johtaa 1-0. Suomi ja Ruotsihan ovat tällä kaudella kohdanneet 5 kertaa ja Suomi on voittanut niistä peräti 4 ottelua. 1 vaan on hävitty Ruotsia vastaan. Tuo häviö kyllä sitten tuli Isvestia-turnauksessa, eli juuri tuollaisessa tärkeässä paikassa. Ja sitten Ruotsilla mahdollisuus tasoitukseen, mutta Kari Takko pystyy sen verran peittämään tuon maaliaukon niin, että kiekko saadaan tuonne keskialueelle. Järvelälle mainion syötön antoi Pekka Arbelius tuohon Suomen ensimmäiseen maaliin ja siinä nyt Ruotsin puolustus haparoi ja Suomi käyttää kuin käyttääkin sen hyväkseen. Risto Jalo tällä kertaa tuon toisen maalin tekijänä. Suomi on saanut erittäin onnekkaan alun tähän otteluun. Tuo oli Ruotsin puolustukselta todellinen möhläys. Jalo oli aivan yksin siinä Lidmarkin maalin edessä. Skriko ahdistaa sieltä ja suomalaiset saavat pelatuksi kiekon Jalolle. Tämä rysty puolelta tekee Suomen toisen maalin. 4-15. Ja tuohon maaliin syötön antoi joukkueemme kapteeni Anssi Melametsä. No tämän paremmin ottelu ei voi alkaa. Vajaa 5 minuuttia pelattu ja Suomi johtaa 2-0. Goal score Finland number 13 Jalo, assist number 24 Melametsä. Score 0-2. Kumpikin joukkue pelaa 4 ketjulla ja 3 pakkiparilla. Suomalaisista ovat nyt jäällä Tuohimaa, Helminen, Mäkelä ja puolustuksessa Timo Blomqvist ja Kari Suoraniemi. Telveen, Eldebrink. Tuosta ei tule pitkää, niinpä Takko katsoo parhaimmaksi pysäyttää kiekon. Tuohimaan laukaus tällä kertaa, Lindmark kuitenkin saa kiekon tuonne päätyyn, sieltä ottaa puolustaja Eriksson. Hän on Södertäljen pelaaja, tuo Eriksson Södertälje, hän voitti Timo Lahtisen luotsaamana Ruotsin tämän vuoden mestaruuden. Yleisöä tätä päivän ensimmäistä ottelua on tullut seuraamaan. Ja täällä on ehkä tuollainen 6-7 000 katselijaa ja hyvin runsaasti suomalaisia jääkiekkojännäreitä on lehtereillä, niin kuin varmasti sitten näistä kansainvälisistä tehosteistakin siellä kotikatsomossakin kuulette.
Samuelson ja Takko. Lehto, hänellä vastassaan siinä Matti Pauna, sitten Mulin. Lehto saa kuitenkin kiekon Hannu Järvenpää, Arto Ruotanen ja Ruotanen lyö kiekon ruotsalaispäätyyn, tuosta tulee pitkä. 6:15 pelattu. Ottelun ensimmäistä erää. Suomi johtaa hienosti 2-0. Ruotsalaisilta tulee nyt ehkäpä heidän vaarallisin ketjunsa jäälle. Öling, Eglund ja Gradin. Ruuttu kuitenkin voitti aloituksen. Makkonen. Ruuttu vetää kuitenkin ruotsalaispuolustajan jalkaan. Makkonen. Suoraniemi ja hän siirtää Blomqvistille. Öling siinä varjostamassa sitten Suoraniemi. Eglund. Hiukan Suomen maalin ohi siinä oli syntyä täpärä tilanne, sitten Blomqvist. Esa Tikkanen sinne apuun ja siihen rakennetaan nyt ruuhkaa, pelikatko ja kumpikin joukkue vaihtaa. Ruotsin joukkueessa numero 24, joka juuri nyt liukuu siihen aloitukseen, on Kent Nilsson. Hän on Calgary Flamesin pelaaja, sama seura, jota myöskin Kari Eloranta edustaa. Kent Nilsson pelasi mainiot pelit syksyn Kanada Cupissa. Ja nyt kun Calgary putosi sitten NHL:n playoffseista, niin hän pääsi tänne vahvistamaan Ruotsin joukkuetta. Oli jo mukana USA-ottelussa, mutta ei pelannut ensimmäistä Ruotsin peliä Länsi-Saksaa vastaan. Senhän ikisesti Ruotsi voitti maalilla 3-2. Melametsä ja sitten Skriko. Uikari. Jalo. Suomen toisen maalin tekijä Jalo taas hakee siitä laukaisupaikkaa. Kiekko kuitenkin pahasti ristipuolella. Ruotsalainen. Ja siellä on kolmas maali. Ruotsalainen ampui ensin, mutta Lindmark torjuu, Skriko paikalla ja hän lyö kiekon verkkoon. Tasan 8 pelattu ja Suomi johtaa 3-0. Hienoa. Ja tässä tuo tilanne tulee. Jalo antaa sinne ruotsalaiselle ja ruotsalainen laukaisee. Peter Lindmark torjuu eteensä. Skriko on siinä aivan vapaana ja nostaa hallitusti kiekon perille. Tuohon pistäisin kyllä jopa kaksikin syöttäjää, vaikka siihen ruotsalainen ainoastaan merkataan syöttäjäksi. Jalo olisi mielestäni ansainnut tuosta myöskin yhden syöttöpisteen. Suomi ja Ruotsihan ovat kohdanneet peräti 181 kertaa ja kyllähän Ruotsi näitä kamppailuja on hallinnut. Sillä on peräti 119 voittoa tilillään, mutta vähitellen sitten voimasuhteet ovat tasapainottuneet ja viimeksi MM-kisoissa Dortmundissa Suomi ja Ruotsi pelasivat tasan 4-4, Helsingissä 82, niin ikään tasan 3-3. Edelliseen voittoon MM-kisat tasolla Suomi ylti 75 Düsseldorfissa, joudutaan menemään niin kauan. Ja sitten aikanaan 72, kun kisat pelattiin täällä Prahassa silloinkin, niin Suomi voitti Ruotsin maalilla 5-4. Ja nyt johdetaan 3-0, peliä pelattu 8-40.
Bolin voittaa aloituksen. Fauna. Albelin. Mutta suomalaiset pääsevät väliin. Kärkkäästi siinä oli lähdössä nousuun Esa Tikkanen, mutta ei aivan saanut tuota syöttöä. Ja näin siitä tulee sitten pitkä aloitus, viedään takaisin tuonne Suomen puolustusalueelle. Timo Blomqvist 4 ja hänen pakkiparinsa Kari Suoraniemi siellä taustalla. Sitten Esa Tikkanen, Christian Ruuttu on siinä aloittamassa. Ruotsalaiset voittavat tälläkin kertaa aloituksen pienestä kulmasta ja siinä oli Mulinin ohjaus, mutta hyvin Kari Takko peitti tuon maalin etukulman. Makkonen menettää kuitenkin Valttiinille. Sitten suomalaiset uudelleen. Esa Tikkanen rynnii siinä väellä ja voimalla läpi, mutta kiekon hän menettää. Blomqvist, Makkonen. Yritti antaa Tikkaselle, mutta epäonnistuu. Sitten Tikkanen saa jatkossa kuitenkin kiekon. Blomqvist. Hyvä avaus. Ja Makkosen laukauksesta ohi. Ja näin Ruotsi tulee nyt 3-2 vastaan. Suomella oli siinä vaihto kesken. Eriksson. Eklund ja sitten lähtee Öling. Eklund. Öling. Paitsio. 10 minuuttia pelattu. 6 sekuntia päälle. Suomi johtaa edelleen 3-0. Pentti Matikainen siinä etualalla. Joukkueemme kakkosvalmentaja ja sitten siellä taustalla Alpo Suhonen. Eriksson. Ruotanen. Öling. Öling ja nyt hänellä ampumispaikka, mutta Kari Takko varmaan. Sen verran pienestä kulmasta joutui tälläkin kertaa Öling laukaisemaan, että Kari Takko, joka liukuu tuossa hiukan vastaan, peittää kulman hyvin ja näin kiekko hänen suojuksiinsa. Jalo meikäläisistä aloituksessa, hänellä vastassaan Kent Nilsson. Jalo voittaa. Samuelsson. Kent Nilsson. Ruotsalaiset ovat hetken aikaa hallinneet peliä. Tapahtumat ovat olleet tuolla Suomen päädyssä. Ja tuossa tulee pitkä ja näin jälleen Suomen puolustusalueelle. Leif Borg, Ruotsin joukkueen valmentaja. Nilsson ja Jalo jälleen vastakkain. Nilsson voittaa, Eriksson, Takko. Ja hyvin oli siinä ruotsalainen sitten myöskin varmistamassa, kun kiekko ponnahtaa Takosta. Niin ruotsalainen lyö sen tuonne sivulle. Suomikin sai siinä sitten jo 2-1 vastaan, mutta ratkaiseva syöttö ei mennyt perille. Huikari tuossa ei ollut varaa haparoida, eikä huikari haparoinutkaan. Sitten tulevat jälleen suomalaiset. Melametsä vähän yli. Melametsä uudelleen antaa Skrikolle. Jalo olisi siellä nyt maaliaukolla, mutta Nilsson ottaa kiekon Skrikolta. Suoraniemi, sitten Jalo. Ja melkoista säpinää jälleen. Ruotsalaiset kuitenkin pääsevät nyt nostamaan hyökkäyksensä. Blomqvist, kumpikin joukkue vaihtaa lennosta. Albelin. Jelmä jätti siinä mainiosti Johanssonille, mutta suomalaiset pääsevät väliin. Sitten Albelin. Johansson.
käyntiin. Järvenpää. Littman torjuu eteensä. Siinä varmistamassa oli kuitenkin Johansson. Jälleen kiekko aivan sinne Lindmarkin luistimiin. Jelm. Raimo Helminen. Vuotanen. Makkonen otetaan siinä sen verran tiukasti, että hän ei päässyt tuosta irti. Ja näin kiekko ruotsalaisille Eriksson. Eriksson uudelleen, mutta sitten suomalaiset saavat kiekon. Makkonen oli yksin nousussa ja näin hän lyö tyhjään laitaan. Ruuttu ei siihen aivan ennättänyt. Sitten Tikkanen vastaan ruotsalaisista ja Pettersson. Jalo. Loppujen lopuksi Jalo sitten kuitenkin menettää. Näin Takko joutuu siinä jälleen tiukoille, mutta selvittää tilanteen. Eklund. Ja pääsee yksin läpi, mutta kuitenkin puolustuksemme saa ohjatuksi hänet tuonne kulmaan. Sitten Eriksson hivenen ohi. Samuelsson tuo pitkä huiskea. Ruotsalaispuolustaja Eklund, häneltä kiekko pääsee omaan päätyyn. Tuosta ei tule pitkää, suomalaiset vaihtavat kuitenkin. Niin tekevät myöskin ruotsalaiset. Ja siinä oli sitten kahden viivan syöttö. Ja näin Suomi pääsee pitkästä aikaa tuonne ruotsalaisten puolustusalueelle. Kristian Ruuttu siinä etualalla ja sitten siinä taustalla viiksekästäri Makkonen ja Alpo Suhonen. 14.35 pelattu niin kuin näette ja Järvelän Jalon Skrikon maaleilla Suomi johtaa 3-0. Lundqvist ja Suoraniemi puolustajina. Suoraniemi. Gradin. Lundqvist kuitenkin pääsi mailoineen siihen väliin. Gradin pitää kiekon edelleen. Ja nyt oli siinä Eklund aivan vapaana, mutta kiekko menee onnekkoinen maalin ohi. Tämä on ruotsalaisten vaarallinen ketju. Öling, Eklund, Gradin. Samuelsson. Eklund. Siinä kuitenkin nyt suomalaiset ottivat Gradinin sen verran tarkasti, että hän ei päässyt pahojaan tekemään. Helminen. Ja menee siitä yksi läpi, mutta Lindman torjuu. Albelin. Takko. Arbelius. Ja siinä suomalaiselta vedetään luistimet alta. Näin Hannu Järvenpää siellä jäässä. Ruotsille 2 minuutin rangaistus. 16.06 pelattu. Ja ruotsalaisista joutuu tuonne jäähypenkille Mats Valttiin. Siinä te näette tuon tilanteen. Ja Suomi ottaa tuohon ylivoimatilanteeseensa nyt Arbeliuksen. Sitten siellä on Hannu Järvenpää.
puolustajina ovat ainakin siellä. Sinne tulee Arto Ruotanen, Pekka Järvelä tulee tähän keskusmieheksi. Ja Markus Lehto on sitten toinen puolustaja. Puun säleitä siihen sen verran mailasta, että ne on poimittava tuolta jäästä pois. Suomalaiset vaihtavat kuitenkin. Markus Lehto luistelee nyt vielä tuonne pelaaja-aitioon ja tilalle tulee Reijo Ruotsalainen. Eli Ruotanen, Ruotsalainen nyt puolustajinamme ja sitten Järvelän ketju, Arvelius Järvenpää. Järvelä itse aloituksessa, Ruotsalainen siinä hänen takanaan. Ruotsalaiset kuitenkin voittavat aloituksen ja näin Suomen on lähdettävä hakemaan vauhti omasta päädystä. Ruotsalainen. Arvelius antaa sinne takaisin ruotsalaiselle. Sitten tulee Järvelä. Ja näin Suomi saa tuon ylivoimapelinsä kulkemaan. Ruotsalaisen laukaus. Siellä suomalainen Järvenpää otettiin kuitenkin sääntöjen vastaisesti tuolla maalin edustalla. Ja poikittaisesta mailasta ruotsalaisille jälleen rangaistus. 16.34, eli ainoastaan 28 sekuntia ehti kulua tuota ensimmäistä rangaistusta. Ja nyt Suomella on todella hyvä paikka. Anders Eldebrink on tuo rangaistu pelaaja. Suomi saa pelata nyt peräti 1.32 viidellä kolmea vastaan. Riko, Melamettä, Jalo ja puolustuksessa jatkavat edelleen Ruotanen ja Ruotsalainen. Ja arvaatte, että nyt täällä sitten Suomen pienoisliput katsomossa liehuvat. Ruotanen käy hakemassa kiekon alhaalta. Jalo. Ruotanen. Näin saadaan sitten heti kuvio pystyyn. Suomalaiset Anttu Melametsä on tuossa maalin edustalla. Riko, Ruotanen, ruotsalainen. Maltillisesti haetaan laukaisupaikka. Riko liukuu kanssa tuonne lähelle maalin tuntumaan. Jalolla kiekko. Ja Jalo yrittää siinä ovelasti kiekkoa. Ja se meidän kiskastaa ruotsalaispuolustajan luistimesta tuonne Lindmarkin maaliin. Mutta ei aivan mennyt. 43 sekuntia vielä on ruotsalaisten ensimmäistä rangaistusta jäljellä. Riko, sitten hän jättää Ruotaselle, tämä siitä ruotsalaiselle. Riko, sitten Ruotanen. Ja sitten Riko, mutta jälleen kilpistyy laukaus tuohon ruotsalaisen puolustukseen. 20 sekuntia on enää ruotsalaisilla ensimmäistä rangaistusta jäljellä. Suomalaiset vaihtavat. Ruotsalainen tuo kuitenkin kiekkoa ylös. Hetken kuluttua Ruotsi saa neljännen kenttäpelaajan jäälle. Valttiin on noussut siellä jo pystyyn. Näin Ruotsilla neljä kenttäpelaajaa. Suomen viittä vastaan Tuohimaa, sitten Helminen. Ruotsalainen. Lindmark torjuu eteensä. Mutta siihen pääsee kyllä Ruotanen, antaa vielä syötön sinne maalin edustalle. Melamettä ei kuitenkaan aivan siihen ennättänyt. Ja näin Ruotsi taitaa selviytyä tuosta pinteestä. Eldebrinkin rangaistusta enää. Noin, nyt se on ohi. Kumpikin joukkue on täysi lukuinen. Suomi ei onnistunut lisämaalin tekoon. Maltilla sitä yritettiin, mutta ruotsalaiset saivat torjuntansa pelaamaan. Öling. Helminen. Helminen yrittää siitä yksin. Blomqvist. Ensimmäisen erän viimeinen minuutti on sitten jo käynnissä. Suomi johtaa edelleen 3-0.
Helminen vaihtaa siinä puolta, mutta siellä on ollut Samuelsson. Harri Tuohimaa ei oikein tosissaan yrittänytkään kiekkoa, koska hän oli vaihtoon menossa. Nyt pitää pelata erittäin tarkasti tämä viimeinen puoliminuuttinen, jotta Ruotsi ei saisi kavennut maalia. Sekuntia erää jäljellä. Lehto. Ruuttu taklaa siinä ruotsalaisen reilusti reunukseen. Sitten Ruotanen. Suomi pelaa nyt hyvin. Ensimmäinen erä päättyy. Suomi johtaa 3 maalilla. 3-0 vielä. Järvenpää luikauttaa kiekon sinne ruotsalaismaaliin. Hieno avaus Suomelta. Ja nyt sitten aloitettu erinomaisesti Ruotsia vastaan. Johto 3-0, kun toinen 20-minuuttinen alkaa. Ruuttu aloittamassa, voittaa aloituksen. Suoraniemi. Ja siinä ruotsalaispuolustaja tuki kiekon käteensä ja näin pelikatko. Mikael Telveen, joka siinä äsken ruotsalaisista oli kuvassa, on tukholmalaisseuran Djurgårdenin pelaaja, mutta hän on lähdössä ensi kaudeksi NHL. Hänen uusi seuransa on Boston Bruins. Ja nyt tulee sitten kiinni pitämisestä rangaistus. Tämä on Suomen joukkueelle tämä rangaistus. Christian Ruuttu joutuu sinne penkille ja näin Ruotsi saa nyt sitten ensimmäisen kerran pelata ylivoimalla. Ainoastaan 14 sekuntia ehti kulua tätä ottelun toista erää, kun tuo 2-minuuttinen tuli. Tikkanen häviää aloituksen. Ruotsilla on tuo heidän kova ykkösketjunsa. Öhlin, Radin, Eglun. Öhling ja Öhling menee itse siinä laukaisen paikalle, sitten Gradin saa kiekon, mutta sen verran siinä hapari, että suomalaiset pääsivät väliin. Siinä oli Ruotsin kavennusmaali jo hyvin lähellä. Eldebrink. Gradin. Ruotsalaiset saavat nyt tuon pakkopelijärjestelmänsä käynti. Öhling on siinä niin kuin takamiehenä. Ja nyt hän liukuu siihen maalin edustalle. Eglun, Gradin, Eglun, siellä jo nurinkin välillä. Suomen puolustus ottaa erittäin tarkasti tuon maalin edustan. Ja näin saadaan kiekko jälleen ruotsalais päätyy. Kohta on minuutti rangaistusta kulunut Christian Ruutulta. Suomalaiset vaihtoivat myöskin miehitystä. Sinne tuli Järvelä. Sitten siellä on Pekka Arbelius, joka siellä juuri yrittääkin kiinni ottaa Södergreniä. Nyt ruotsalaiset pääsevät kuitenkin tuollaiseen kontrolloituun tilanteeseen ja pakkopelimylly alkaa pyöriä. Labraatten. Laukaus takko torjuu ja sitten Ruotanen. Siinä oli mahdollisuus vetää kiekko tuonne toiseen päätyykin. Ruotanen kuitenkin valitti helpoimman tien, löi sen tuonne nurkkaukseen. Johansson. Labraatten. 15 sekuntia enää rangaistusta. Takko torjuu ja näin Arbelius maltillisesti antoi siinä Pekka Järvelälle ja tämä sitten lyö tuollaisen hiljaisen kiekon ruotsalaispäätyyn. Te näette siinä oikeassa alakulmassa Ruutun rangaistusajan ja yläkulmassa on sitten käytetty peliaika. Näin tulevat suomalaiset jälleen täysilukuisena. Pinteestä selvittiin. Suomi johtaa edelleen 3-0 ja aloituskin saadaan sitten sinne ruotsalais päätyyn. Vladimir Suburt kuitenkin katsoo, että tuossa ruuhkan synnyttämisessä hyökkäävä joukkue oli suurempi syyllinen ja näin hän tuo aloituksen keskialueelle kuitenkin Ruotsin siniviivan tuntumaan. Risto Jalo aloittamassa. Voittaa aloituksen Uikari. Hyvin pääsi katkoon siinä Riko.
sitten hänet kuitenkin Ruotsin puolustajista. Eriksson taklaa irti kiekosta, Samuelsson, Eriksson. Uikari. Uikari uudelleen. Uikari kiertää siinä ruotsalaispelaajan, kiekko hyvin hallinnassa. Sitten apuu Melamettä. Melamettä joutuu kuitenkin sen verran tiukkaan puristukseen, että ei saanut hyvää syöttöä Strikolle. Ja näin tulevat ruotsalaiset 3-3 vastaan. Vähän oli. Sitten Uikari palttiin. Pettersson. Ja on, mutta hänet otetaan kiekko pois, näin Striko. Mukana on myöskin pelannut, että Striko jättää jalolle. Ja siitä jalolla paikka, mutta Lindmark korjuu. Hyvin pelasti hyökkäys, joka ei kuitenkaan tällä kertaa tuonut tulosta. Ja tästä tuo tilanne uudelleen. Jalo hakee siinä itselleen laukaisupaikan, mutta tällä kertaa Peter Lindmark on valppaana. Suomi on onnistunut tämän ottelun ensimmäisen erän ja sitten tässä toisen erän aikana siinä kriittisessä vaiheessa, kun hyökkäyksestä muututaan puolustavaksi joukkueeksi, niin Suomi pyrkii siihen, että vähintään 3 pelaajaa olisi jo punaviivalla ottamassa ruotsalaishyökkäyksen vastaan ja ainakin tähän mennessä tämä on pystytty toteuttamaan. Näin semmoisia todellisia paniikkitilanteita ei omalle puolustusalueelle ole tullut. Helminen voittaa aloituksen, Tuohima antaa Suoraniemelle, tämä toiselle puolelle Blomqvistille. Suoraniemi. Mikko Mäkelä sinne, mutta hän ei aivan ennätä kiekkoon, kun Helminen kaadettiin. Sitten tulevat ruotsalaiset, ja niin kuin jälleenkin huomaatte, niin siellä on kyllä 3 suomalaispelaajaa ja heti punaviivan toisella puolella vastaanottamassa hyökkäystä. Näin tuosta tilanteesta tulee paitsio. 24-31 pelattu Markus Lehto siinä etualalla, ja hänen takanaan Arto Ruotanen odottelivat siinä oven aukeamista niin, että pääsevät jäälle. Makkonen. Kristian Ruuttu ja hän saa aloituksesta vastaan ruotsalaisista Per-Erik Eglundin. Myöskin Eglund on pelaaja, joka ensi kaudella pelaa sitten NHL:ssä. Hänen uusi seuransa on Philadelphia Flyers, jossa muun muassa Ilkka Sinisalo jatkaa näitä playoff-pelejä. Esa Tikkanen. Makkonen, mutta häneltä kiekko karkaa. Tikkanen on kuitenkin hyvin siellä reunuksessa sitten Ruuttu. Makkonen menee siihen keskelle, mutta työttöä ei hänelle saada. Ruutulla kuitenkin edelleen kiekko, sitten häneltä sen nappaa ruotsalaispuolustajasta Eriksson, ja näin ruotsalaiset tulevat. Öling. Edelleen sinne Lehdolta putosi jo mailakin, mutta suomalaiset saavat kiekon 3-3 vastaan. Ruuttu. Lindmark torjuu ensimmäisen kerran, ja sitten ruotsalaispuolustaja saa mailansa siihen väliin. Suomalaiset vaihtavat nyt koko ajan. Esa on siinä vielä tuosta äskeisestä kentällisestä jäällä, mutta hänkin luistelee sitten vaihtoon ja näin ruotsalaiset saavat rauhassa nostaa hyökkäyksensä. 2 viivan syöttö. Näin siitä sitten tuleekin pelikatko ja molemmat joukkueet voivat rauhassa tehdä tuon vaihdon loppuun saakka. Suomelta tulee sinne Oulun Kärppien ketju, Pekka Arbelius, Pekka Järvelä, Hannu Järvenpää. Ja puolustajina ovat Juha Huikari ja Reijo Ruotsalainen.
ruotsalainen. Arbelius antaa takaisin ruotsalaiselle. Sitten Järvelä, ruotsalainen. Ja yksin läpi, mutta Lindmark ottaa kiekon suojuksiinsa. Sitten onkin tulla vuoro ruotsalaisten. Söderkeniltä kuitenkin huono syöttö ja siihen pääsee Järvelä katkoon. Hän menettää ja siinä selvä kampitus, mutta tuomaristo levittelee käsiään. Järvenpää yritti antaa siinä sokko syöttöä, sen saa Thomas Sandström. Sandström on Kent Newtonin kanssa niitä pelaajia, jotka on tullut tuolta NHL:stä vahvistamaan Ruotsin maajoukkuetta. Hänen seurantaan on New York Rangers, sama seura, jota Reijo Ruotsalainenkin edustaa. Ruotsalaisilla on nyt hyvä tilanne. Suomen pitäisi saada peli katko ennen kuin tuosta tulee maali. Karitaakko kuitenkin onnistuu torjunnassa ja sitten Blomqvist saa, kun saakin kiekon reunuksen yli. Kiitos Kari Takon, että tuosta selvittiin. Suomi johtaa edelleen 3-0. 7-0-8 on pelattu toista erää. Ja tässä nähdään tuo tiukka paikka. Ärsyttävän lähellä kiekko pyörii siinä Suomen maalia, mutta onneksemme tilanteesta selvittiin. Ruotsalaisista aloittamassa Johansson, Suomelta Risto Jalo. Johansson voitti aloituksen, suomalaiset saivat kuitenkin kiekon tuonne siniviivalle saakka. Sitten tulee Eldebrink. Riko vastaan Eldebrink, Eldebrinkillä edelleen kiekko, sitten Jalo. Suoraniemi. Hänellä on mukanaan Antti Melametsä. Suoraniemi kuitenkin itse ampuu. Suoraniemi. Tuossa ei tule pitkää. Timo Blomqvist tehättää sinne kiekkoon noin. Jättää taakse Suoraniemelle Melametsä, mutta häneltä suoraan ruotsalaisille. Hiukan onnekkaasti Jalm sai kiekon hallintaansa. Johansson edelleen. Pääseekö siitä ampumaan? Ei pääse. Suomalaispuolustaja Timo Blomqvist joutuu ottamaan hänet siinä sääntöjen vastaisesti painiotteella. Ja näin Blomqvistille kiinni pitämisestä 2 minuutin rangaistus. Tämä on jo toinen jäähy tähän toiseen erään suomalaisille. 28.09 peliä pelattu. Ja tässä te näette tuon tilanteen, kyllähän siinä ilman muuta sääntöä rikottiin ja näin Vladimir Subert, joka on mielestäni tuominut hyvin tämän pelin tähän saakka, antaa suomalaiselle 2 minuutin rangaistuksen. Helminen tuohimaa hyökkäistä jäälle ja puolustajina siellä ovat suomalaisilta Ruotanen ja Lehto. Yllättävää kyllä ruotsalaiset pitävät jäällä Johanssonin, joka pelasi jo äsken pitkän vaihdon. Ruotsi saa heti tilanteen hallintasalla. Broten takko torjuu eteensä. Sitten Johansson. Johansson nousee itse siinä. Södergren. Johansson. Hyvin Suomen puolustus nyt ottaa tuon tilanteen tuossa maalilla. Nilsson ja Nilssonilta sinne maalin edustalle. Nyt sai takko ison mailansa väliin. Rangaistusta on hetken kuluttua kulunut 30 minuuttia. Ja kiekko ruotsalaispäädyssä. Sitä on hakemassa sieltä Kent Nilsson. Melkoista säpellystä nyt siellä Suomen pelialueen kulmauksessa. Sitten Eglund, Nilsson ja takko. 57 sekuntia on vielä rangaistusta jäljellä. Timo Blomqvistilla
ruotsalaiset pystyvät pyörittämään pakkopeliään tuolla Suomen puolustusalueella, mutta Takko ja miehistömme on kuitenkin tähän mennessä selviytynyt kunnialla. Järvelä, Arbelius, Lehto, Ruotanen. Tällä hetkellä tuo meidän alivoimakentällisemme jäällä ruotsalaisilta tuo tiukka ykkösketju. Öling, Eglund, Gradin. Eldebrink, Takko jälleen torju eteensä. Öling yrittää uudelleen, mutta suomalaiset saavat katkaistua. Selveen. 36 sekuntia rangaistusta jäljellä. Näin nousee Eldebrink. Hän tuo väellä ja voimalla kiekon tuonne ylös, mutta sitten Takko ottaa sen hanskaansa ja siinä jälleen näette sitten tuon jäljellä olevan rangaistusajan. Kumpikin joukkue vaihtaa nyt. Katsotaanpa ketä sieltä tulee. Striko luistelee jäälle, sitten sieltä tulee Jalo. Puolustajista Juha Huikari ja varmasti sitten toiseksi puolustajaksi tulee Reijo Ruotsalainen. Eipä tulekaan, vaan sieltä tulee Kari Suoraniemi. Ja DDR-läislinjamies Rainer Kluge vaihtaa siitä Jalon pois aloituksesta. Jalo kuitenkin saa sitten kiekon ja rauhallisesti vierittää sen toiseen päähän. Näin rangaistusta kuluu valttiin. Jalo karvaa vastaan, saakin kiekon. Ai ai, oli sitä siitä nyt päässyt sitten karkuun. Näin ei kuitenkaan käynyt ja sitten tulevat jälleen ruotsalaiset. Suomikin on jo täysilukuinen, mutta Blomqvist on poissa pelistä. Nyt vasta hän ennätti tuonne puolustusalueellemme. Ja siitä kiekko saadaan sitten omaan haltuun. Ei kuitenkaan keskialueelle. Eglund. Ja Takko. Takko on pelannut mainiosti. Tuokin laukaus oli menossa aivan sinne maalin yläkulmaan. Pettersson pääsi siinä napakasti läjäyttämään, mutta katsokaapa miten Takon käsi heilahtaa. Siitä Pettersson nostaa, mutta Karin käsi oli nopeampi. Näin. Hän on edelleen pystynyt pitämään maalinsa puhtaana. Ruuttu, Makkonen, Tikkanen ketju jäällä. Ja puolustuksessa ovat sitten... Nyt siellä on ainakin Reijo Ruotsalainen. Ja toisena puolustajana Huikari, joka juuri antoikin siinä ruotsalaiselle. Ruotsalainen hyvä syöttö sinne maalin edustalle, mutta vähän liukui kiekko ohi Ruotsin maalin. Ruuttu, sitten Huikari, Lindmark torjuu. Ruotsalainen luistelee tuonne Suomen vaihtoaitioon. Ja nyt siellä sitten jo tunteet kuumenevat oikein tosissaan. Esa Tikkanen siinä on melkoisessa puristuksessa. Siinä nyt linjamiehet eivät pääse kunnolla tuohon väliin. Saavat kuin saavatkin sitten ruotsalaisista. Siinä näytti olevan Samuelson tuo pitkä puolustaja, joka Tikkasen kanssa otti hiukan yhteen. Katsotaan nyt sitten mikä on Suburtin ratkaisu tästä. Tuosta tuo hässäkkä. Tai hätäkkä syntyy. Katsotaan nyt sitten minkälaisia rangaistuksia sieltä tulee. Uskoisin, että siitä nyt ainakin kummallekin sekä Tikkaselle että Samuelsonille tulee, mutta saattaapa olla, että siinä sitten tulee muitakin rangaistuksia. Suomalaisista luistelee Tikkanen jäähylle ja ruotsalaisia menee ainakin kaksi sinne. Jaha, Labraten lähtee pois. Samuelsson jää yksin istumaan. Katsotaan nyt sitten. Väkivaltaisuudesta näyttää Suburt rangaistusta. Ei,
näitä merkkejä on hiukan vaikea ymmärtää, tulikohan siinä nyt 2+2. Ne nähdään sitten, kun ne tulevat tuonne. Siellä on myöskin Labraten Samuelsonin lisäksi. Suomalaisia on vain Esa Tikkanen. Kolmekymmentä oli pelattu. Ja hetken kuluttua nuo rangaistukset sitten tulevat tuonne. Katsotaanpas nyt. 2-minuuttinen ilmestyy sinne. Ja sitten toinen 2-minuuttinen. Nämä ovat nuo ruotsalaisten rangaistukset. Sitten tulee Esa Tikkasen 2-minuuttinen ja tulee toinen 2-minuuttinen kyllä. Eli Esa sai 2+2. Mutta sitä en tiedä. Sitten saattaahan olla, että myöskin Samuelsson sai 2+2. Sitä tuo taulu ei pysty näyttämään. Tikkanen na 2+2 za hrubo. No niin, 2+2. Čisto 21, Sedergren na 2 minuty za pražení na hrazení. Další hráč Švédska, číslo 20, Samuelsson na 2+2 za hrubo. No niin, kyllä Samuelsonillekin tulee tuo 2+2. Suomella on nyt sitten yhden kenttäpelaajan ylivoima. Pelataan 4-3 vastaan. Kiekko huikarilla. Ruotsalainen huikari. Jalo. Kyllä Samuelssonkin sai tuon 2+2. Siinä ruotsalaispuolustaja pääsee väliin näin. Meidän joukkueemme ruotsalainen joutuu hakemaan vauhdin tuolta Suomen päädystä. Sitten Petri Skriko. Jalo on siinä takana, Jalolle kiekko. Ja näin saadaan nyt kuvio synnytetyksi. Mutta jälleen huolimaton syöttö, jonka ruotsalaiset pystyvät katkaisemaan. Reijo Ruotsalainen piti siinä Eglundin mailassa kiinni ja näin suomalaiset saavat sitten jälleen kiekona. Skriko nousee ylös tällä kertaa. Huikari siinä siniviivalla huikarilla kiekko, hän antaa sen ruotsalaiselle ja tämän laukaus. Sinne onkin tullut Kari Suoraniemi toiseksi puolustajaksi. Hänen laukauksensa Lidmark torjui. Järvelä. Suomalaiset vaihtoivat nyt loppuun saakka tuon äsken kesken olleen vaihdon. Järvelä tuo kiekkoa ylös. Pääsee itse myöskin yrittämään Lidmarkin yllätystä, mutta ei onnistu. Hetken kuluttua sitten ensimmäinen 2-minuuttinen on kulunut. Silloin ilmeisesti Labraten pääsee jäälle. Ja näin Ruotsikin pelaa 4 kenttäpelaajalla. Ja Samuelsson ja Tikkanen jatkavat sitten vielä tuon toisen 2-minuuttisensa kärsimistä. Näin joukkueet ovat nyt tasakentällisin jäällä. Eivät kuitenkaan täysinäisin miehistöön. 32-55 pelattu. Suomi johtaa 3-0 ja te seuraatte suoraa lähetystä Prahan Sporthallista. Tähän toiseen erään ei maaleja ole syntynyt. Suomella on ollut 8 jäähyminuuttia ja ruotsalaisilla 6. He ovat ainoat tilastomerkinä, sitten Ruotanen. Markus Lehto. Ja kun hän ehätti koskettamaan kiekkoon ensimmäiseksi ja tuo kiekko oli lähtenyt Ruotsin puolustusalueelta, syntyi pitkä ja näin aloitus
tuonne omalle hyökkäysalueellemme. Christian Ruuttu siellä aloittamassa. Pakkonen toisena hyökkäjänä ja puolustajina Ruotanen ja Lehto. Ruotanen menee siihen laukaisupaikalle, jos Ruuttu olisi voittanut aloituksen, mutta näin ei tapahtunut. Ruotanen poikittain hyvin Pakkoselle. Siinä on Ruuttu keskellä ja hänelle syöttö, mutta vähän menee liikaa eteen. Joka tapauksessa hyvä yritys. Sitten peli katko ja jälleen Suburt katsoo, että suomalaiset aiheuttivat tuo torikokouksen ja näin hän vie aloituksen keskialueelle. Ja niin ne metrit on sitten jälleen pelaamalla voitettava, jotka tuossa nyt sitten menetettiin. 1-0-8 on vielä Samuelssonin ja Tikkasen rangaistusta jäljellä. Siinä Eldebrink oli lähimpänä kameraa ja sitten Mats Valttiin tuttu viiksiniekka oli siinä hänen vieressään. Uikari. Sitten siellä on jäällä jälleen Reijo Ruotsalainen. Hänellä kiekko. Melametsä. Lametsällä on parinaan siinä toinen Helsingin IFK-lainen Juha Tuohimaa. Hän ohi, Uikari. Siinä nyt ovat Juha Huhikari ja Harri Tuohimaa, taisin tuossa sanoa Juha Tuohimaa, mutta Harrihan hän on. Suomalaiset vaihtavat, ruotsalaiset jatkavat vielä samalla miehityksellä. No ei, he katsovat sitten myöskin parhaimmaksi vaihtaa. Puolustajat ainakin, Öhling ja Eglund ovat hyökkääjinä. Sitten siellä on Thomas Sandström. Suomalaiset voittavat aloituksen ja Eldebrink on ruotsalaisten toinen puolustaja. Skriko. Hänellä mukanaan Helminen. Ja Skriko pääsee siinä jopa itse väjäyttämään, mutta vähän meni ohi. Ja näin kumpikin joukko on nyt sitten jälleen täysillä miehistöillä jäällä. Rangaistukset on kärsitty. Öhling häntä karvaamassa siinä. Helminen saakin kiekon häneltä poisantaa hyvin sinne Timo Blomqvistille. Blomqvist takaisin sinne maalin taakse. Skriko. Hyvin pelattu Skrikolta tuolla päädyssä. Hän kaivoi ja ronkki sieltä kiekon esiin ja Suburt katkaisee pelin, koska ruotsalaispelaaja otti kiekon käteensä ja sulki sen sinne. Pysäyttää hän kiekon saa, mutta Suburt tulkitsi tuon tilanteen niin, että ruotsalainen sulki sen sinne hansikkaaseensa ja näin peli katko. Vajaa 5 minuuttia toista erää jäljellä. Suomi johtaa edelleen 3-0 ja jos tilanne tällaisena säilyy, niin hyvä on. Jalo meni vaihtoon ja siinä on Pekka Järvelä oli tuossa aloittamassa. Johansson. Albelin. Södergren, mutta tuo oli paitsio. Reijo Ruotsalainen siinä etualalla ja Christian Ruuttu sitten siellä hänen vieressään. Järvelä häviää tälläkin kertaa aloituksen. Lehto. Lehto ohittaa siinä Holta Södergrenin, mutta ruotsalaiset saavat kiekon Valttiin. Hän antaa sen Albelinille.
Ja Juhansson sai siinä kuin varkain kiekon. Hän oli jo itse menossa pois tuosta tilanteesta, mutta sai syötön luistimiinsa. Sitten suomalaiset tulevat 3-2 vastaan Järvelä. Keskellä olisi Hannu Järvenpää. Sitten sinne tulee Arbelius. Järvelä pitää kuitenkin edelleen kiekkoa hallussaan. Ja näin ruotsalaiset sen saavat. Ja laidan kautta ovella syöttö Kent Nilssonille. Nilsson kuitenkin joutuu Reijo ruotsalaisen syliin. Ja näin suomalaisilla kiekko Järvenpää. Mutta hän hukkaa. Kent Nilsson, ruotsalainen, ja kiekko katsomaan. En tiedä nyt kyllä tästä pikkusen sellainen, sanoisinko, varmistelun maku tuossa Suomen pelissä on. Pelataan erittäin varmaa peliä. Riskienottoa on vältetty ja näin. Peliote on annettu hienokseltaan ruotsalaisille, mutta mitään tiukkoja paikkoja hän ei loppujen lopuksi kovin montaakaan ole tuonne Suomen maalille tullut. Kyllä tilanteet tässä erässä ovat ihan tasaiset. Lundqvist. Ruuttu. Sitten kuitenkin Kent Nilsson. Nilsson edelleen ja vierittää sieltä maalin takaa. Jalo on suomalaisista aloittamassa, hän voittaa. Melametsä siinä siirtää sitten jo puolustajalle. Sitten Jalo, Riko, Jalo ja jälleen kiekko siellä Suomen vaihtoaitiossa. Aloitus uusitaan. Tälläkin kertaa suomalaiset saavat kiekon ja sitten se lyödään sinne ruotsalaispäätyyn. Anssi Melamettä ampaisee Telveenin kimppuun. Jalo saa kiekon. Jalo ronkkii sen itselleen. Mutta Telveen ottaa jalon siinä sen verran tiukasti, että saa samaan pötäkkään myöskin kiekon. Sitten Ruotanen. Telveen. Uudelleen. Sitten Eldebrink. Markus Lehto, Melamettä, Töölin ottaa hänet kuitenkin tiukasti sitten Telveen. Tällä kertaa suomalaiset saavat kiekon, Huikari laukoo suoraan, sitten Striko jälleen paikalla, Lindmark torjuu ja sitten siitä uudestaan vielä pääsee yrittämään Harri Tuohimaa. Siinä on nyt suomalaisilla hyvä ote, Jalo yritti, Rysti laukauksella yllättää, Striko. Tuohimaa. Jalo olisi siellä maalin aukolla. Jalo. Ja näin sitten ruotsalaiset pääsevät purkamaan. Ja nyt ei ole kuin kaksi puolustajaa, mutta ei ruotsalaisiakaan ole tulossa kuin kaksi. Ja näin suomalaiset saavat jälleen kiekon keskialueelle. Ja toista erää on jäljellä enää vajaa minuutti. Suomi johtaa edelleen 3-0. Helminen, Mäkelä on hyvin mukana tuossa, Helminen. Sitten sinne tulee ruotsalainen, hänelle kiekko ja Lindmark torjuu. Siellä on Mikko Mäkelä torkkimassa, mutta Lindmark saa kiekon sitten sen verran hyvin hallintaansa, että Suburt katkaisee peli. Joka tapauksessa siinä jälleen suomalaisilta hyvä puristus, ruotsalaisen laukaus. Ja sinne syntyy melkoinen säpinä. Lindmarkin maalille, mutta hän saa kiekon suojuksiinsa sitten sen verran hyvin, että Suburt katkaisee pelin. Joka tapauksessa aloitus nyt meidän hyökkäysalueeltamme. Järvelä aloittamassa. Hän voittaa aloituksen. Lundqvist antaa sinne maalin edustalle.
Ruotsalaiset pääsevät kuitenkin nyt nostamaan oman hyökkäyksensä ylös. Suoraniemi kierretään, mutta paitsi. Sen verran Suoraniemi pystyy siinä viivästyttämään ruotsalaisen menoa, että siellä toinen hyökkääjä ehti liukkua paitsioon. Håkan Södergren ylitti siniviivan ennen kiekkoa. Leikborg on miettelijät ja syytäkin on, sillä Suomi johtaa 3-0. Järvenpää. Nyt jälleen nämä erän viimeiset sekunnit, jotka pitäisi pystyä pelaamaan erittäin tarkasti, ettei takaiskua pääsisi tulemaan. Labraatsen. Ja rangaistus. Se tulee suomalaisille kiinni pitämisestä, tuo rangaistus määrätään. Katsotaan nyt sitten, kuka sinne menee. Onko se Pekka Järvelä, joka siinä luistelee? Kyllä. Kaksi sekuntia on enää tätä erää jäljellä. Eli eiköhän tuo kaksisekuntinen tuossa nyt sentään selvitä, mutta sitten kolmas erä joudutaan aloittamaan vajaa. Tietysti tuostakin maali syntyy, jos Ruotsi voittaa heti aloituksen ja jatkolaukaus menee suoraan maaliin. Erittäin tärkeä aloitus nyt tuossa. Ja suomalaisista siellä on aloittamassa Harri Tuohimaa. Södergren vastassa. Ruotsalaiset voittavat aloituksen, mutta kiekko menee keskialueelle. Ja näin tunteli soi. Tämä toinen erä päättyy 0-0. Ja Suomi johtaa 40 pelatun minuutin jälkeen. Rangaistusaikaa vielä jäljellä 1.58. Ja suomalaisista tuolla jäällä ovat nyt Harri Tuohimaa. Sitten siellä on Antti Melamettä. Helsingin IFK-miehet ja puolustajina ovat Juha Huikari ja Timo Blomqvist. Ja näin Ruotsi saa sitten rakennettua heti tuon ylivoimatilanteensa valmiiksi. Suomalaiset pääsevät siihen väliin. Antti Melamettä taistelee kiekon itselleen. Sitten kuitenkin ruotsalaiset. Ken Nilsson. Håkka Södergren. Hän antaa kiekon vieri Anders Eldebrinkille. Ja Nilsson Melamettä, molempien joukkueiden numerot 24. Nilsson siihen ennättää, mutta Antti nappaa kiekon. Ja rauhallisesti antaa sinne omille puolustajille. Aikaa kuluu. Ja sitten suomalaiset vaihtavatkin. Uudet miehet jäälle, suoretta voimaa. Ken Nilsson. Öling. Eglund. Nilsson. Häneltä suora veto, takko torjuu eteensä ja sitten kohosi Eglundin syöttö sen verran korkeuksiin, että sitä ei saanut Eglund hallintaansa ja ruotsalaisille jää. Näin Suomi saa 4-4 vastaan. Gradin siinä kohteli törkeästi suomalaispelaajaa. Tässä te näette tuon tilanteen. Siinähän oli jopa niin kuin mailan päätä tarjottuna. Ja näin kummallakin nyt 4 kenttäpelaajaa. 41-20 pelattu. Meidän osaltammehan tämä on ihan hyvä asia. 38 sekunnin kuluttua Pekka Järvelä pääsee tuolta, niin kuin näette tuosta ruudusta. Ja silloin Suomi pelaa yhden kenttäpelaajan ylivoimalla. Helminen rauhallisesti tuo kiekon ylös. Makkonen ei kuitenkaan siihen ainakaan heti päässyt kiinni, eikä päässyt vieläkään. Eriksson. Eriksson. Samuelsson. Näin Suomi on nyt sitten täysilukuinen ja pelaa yhden pelaajan kenttä ylivoimalla. Nyt pitäisi nopeasti saada kiekko haltuun ja
terävästi päästä tuohon ylivoimatilanteen hyödyntämiseen. Suomalaiset vaihtavat. Senpä vuoksi Markus Lehto siellä hiukan viivytteli. Nyt on sitten Jalon ketju jäällä. Riko, Jalo. Elamettälä kiekko. Ei taas Suomi nyt tuota ylivoimatilannettaan synnytettyä. Eklund pääsee lyömään kiekon ohi Anssi Elamettän tuonne Suomen päätyyn, niin se on sieltä jälleen haettava. Ja jälleen huolimaton syöttö. Sitten kuitenkin Skriko. Ei synny valmista nyt. Enää 15 sekuntia on ruotsalaisrangaistusta jäljellä ja Suomi ei ole pystynyt mihinkään tämän ylivoimatilanteen aikana. Ruotsalainen, tästä se nyt sitten olisi tultava, sillä rangaistusta enää 5 sekuntia. Jalo tuo kiekon ylös, yrittää kuitenkin siitä yksin läpi ja näin Eklund saa kiekon. Ja Ruotsikin on täysi lukuinen. Suomi ei pystynyt kertaakaan uhkaamaan Lindmarkia tuon ylivoimahetkensä aikana, mutta sitten tullaan. Kakkosen kova laukaus, sen kuitenkin Lindmark torjuu. Siinä ruotsalaisten huomio herpaantui hetkeksi ja Makkonen pääsi vapaasti yrittämään, mutta Lindmark kuitenkin torjuu. Suomalaiset vaihtavat, niin tekee myöskin Ruotsi koko ajan. Timo Blomqvist. Esa Tikkanen, hänellä vastataan Johansson. Tikkanen saa Johanssonin nurin ja näin suomalaiset saavat kiekon. Blomqvist, Vuoraniemi, Blomqvist. Hän hyvin sai ohjatuksi Tikkaselle luistimella. Tikkasen raju veto. Sitten Ruuttu. Södergren. Ja nyt Ruotsilla 3-2 vastaan. Håkan Södergren kuitenkin antaa huonon syötöllä Bratenille. Ja näin suomalaiset saavat kiekon. Ja 2-1 tilanne Suomella. Makkosella kiekko. Hän antaa hyvin takamiehelle. Ruuttu laukoo. Ei tässä ollutkaan Ruuttu, vaan oli Markus Lehto. Ja kiekko maaliin. Suomi johtaa 4-0. Siinä Suomi pääsi ensin hyökkäämään 2-1 vastaan, mutta Markus Lehto tuli hyvin tilanteeseen mukaan kolmanneksi takamiehenä. Ja Makkonen panikin hänelle syötön. Ja niinpä tuosta sitten Suomen 4. maali. Ja voitto Ruotsista alkaa varmistua. Tässä te näette, miten Makkonen antoi hyvin esiin tulevalle Markus Lehdolle tuon kiekon, ja näin Suomi johtaa 4-0. 44-46 pelattu. Kyllä tässä nyt alkaa sellainen hytinä jo muissa olla, että Suomi tämän ottelun klaaraa hienosti kotiin, ja näin 2 pistettä näistä maailmanmestaruuskilpailuista. Hyvä otepelistä, joka kuitenkin sitten purkautuu ruotsalaishyökkäykseen. Siellä on jälleen Suburtilla käsi pystyssä, 2 minuutin rangaistus väkivaltaisuudesta Ruotsin joukkueelle. Ja näin tämä turhautuneisuus sitten kostautuu. Kent Nilsson, 2 minuuttia. 49-35 pelattu. Čas 49-35. Kent Nilssonkin on näihin kisoihin tullessaan ajannut komeat mursut viiksensä pois. Ruotsalainen, hänellä kiekko, sitten sieltä lähtee Järvelä ylös. Ja näin Suomi saako rakennettua nyt tuon ylivoimakuvionsa kuntoon, ei saa. Järvenpää. Arvelius. Jäi. Siinä ruotsalainen puolustaja sai luistimensa väliin. Muuten siinä olisi syntynyt hyvä tilanne. Ei ole ruotsalaisille. Ruotsalainen menee kuitenkin nyt vaihtoon. Suomelta uusi puolustaja jäälle. Reilu 1,5 minuuttia on jo ruotsalaisjäähyä kulunut
Järvelä saa jälleen kiekon ylös, nyt se saadaan järven päälle, mutta ehtiikö Arvelius siihen? Kyllä ehtii, Ruotanen, ja näin tästä lähtee nyt kiekko liikkeelle. Järvenpää siinä pääsee laukaisemaan kahdesti ja sitten kolmas kerta todentanoo. Suomi ratkaisee tämän. Tässä vaiheessa se jo voidaan sanoa, että tämän kamppailun tähän 5-0 johto. Järvenpää yritti siinä ensin parikin kertaa, mutta Lindmark torjuu sitten tuollainen nopea kääntölaukaus ja Suomi johtaa 5-0. Tässä te näette sen tilanteen. Järvenpää siinä kääntyy ja vetäisee yllättävän livakasti. 50-33 oli käytetty. 5-0. Hienoa. Hjelm